No hei, todella pitkästä aikaa, mitä teille kuuluu? Nyt on perjantai, mä tulin just töistä, mä olen aivan loppu, mutta se ei enää haittaa kuvaamista. Sitä liikaa lykkää asioita siksi, että väsyttää. Ja jotenkin musta tuntuu, että mä oon ollut niin väsynyt koko tämän talven, että nyt on ihan aivan sama. Olen loppu tai en, tällainen minä olen. Mitähän sinne kuuluu? Minä olen neulonut taas. Mulla oli semmonen, tai tää menee nyt tällä vähän sykähdyksittäin tämä neulominen. Että välillä neulotuttaa aivan hirveästi ja sitten välillä ei. Minäpä kerron kohta vähän enemmän tuosta, mitä mulla on ollut puikoilla, mutta ekaksi, moi! Minä olen Annika ja tervetuloa mun neulekanavalle. Minä olen postannut nyt muutamia vuosia tänne tai laittanut videoita ja alun perin mulla oli tosi paljon semmosia tekniikkapainotteisia videoita ja aika paljon liittyi Islannin villapaitoihin ja sitten siinä oli yleensä joku ulkoiluteema. Nyt musta tuntuu, että minä en ikinä kerkeäisi käydä missään pihaa edempänä ulkona. Meillä on vähän semmoinen, että jos on käynyt vain niinku ulkona, niin sitä ei vielä lasketa ulkona olemiseksi. Että se pitää oikeasti mennä jonnekin erämaahan tai metsään. Sitten on ollut oikeasti ulkona. Niin tää oli siis semmoinen, on se vieläkin vähän semmoinen neulejan niinku luontoilu, eräily, tai nyt eräilystä voi puhua, luonnossa liikkumiskanava. Mutta talvi on ollut pitkä ja hetkinen, kerron kohta enemmän miksi. Mutta ei vaan ole niinku, no ainakin ulkona kuvaaminen on aika vaikeaa. Nyt mä sekoisin aivan ajatuksissakin. Mitäkään tästä tulee? Niin, tää on ollut semmonen neule- ja ulkoilupainotteinen YouTube-kanava, mutta varmasti nyt, silloin kun aloitin kanavan, okei, nyt oikeesti Annika skarppaa. Silloin kun aloitin kanavan, niin olin osa-aikatöissä, työskentelin 20 tuntia viikossa ja taisi olla, oliko silloin ehkä vielä vähän koronakaranteenikin. No se ei hirveästi meidän elämään vaikuttanut, elämä oli aika lailla samanlaista silloin muutenkin, mutta sitten minä olen alkanut täyspäivätöihin, minä työskentelen yläasteella ja mulla on vielä aika pitkä työmatkakin. Niin siksi videoita ei enää tule niin paljon, mutta mulla on siunaantunut tosi paljon seuraajia. Mä oon kiitollinen joka ikisestä. En ikinä arvannut, että silloin kun aloitin videoiden tekemisen, että tulisi tilaajia. Kyllä minä niin varmaan ajattelin, että joitain tilaajia tulisi ja seuraajia, mutta en uskonut, että tulisi näin monta. Niin se oli hauska ylläri. Ja silloin kun aloin tekemään, niin tein vähän sillä mentaliteetillä, että tee aiheista tai tee videoita niin kuin kukaan ei ikinä niitä näkisi. Ja yritän edelleenkin tehdä. Mulla on todella ristiriitainen suhtautuminen sosiaaliseen mediaan, että siinä on paljon semmoista näytetään jotain semmoista unelmaelämää ja tosi esteettistä versiota, ja tykkään toki itsekin katsoa esteettistä sisältöä, mutta samalla se tuntuu ihan hirveän feikiltä. Ja sitten mä huomaan, että ei tule oikein postailtua mitään semmoista elämänmakusta. Ja sitten mulla on vielä mun Instagram, no me mentiin nyt ihan syvään päätyyn tässä jo, mutta siis mulla on mun Instagram-tilikin on ollut semmoinen ajatus, että onko se niin kuin mun jotenkin markkinointikanava, mutta sitten mä oon tajunnut, että mä en ole mikään hirveän kaupallinen tekijä. Eli mä en tavallaan niin kuin markkinoikaan omaa osaamista tai tuotteita siellä. Niin mä haluaisin, että se olisi enemmän semmoinen aidompi. Niin kuin sinnekin laittaisin kuvia, niin kuin kukaan ei ikinä näkisi niitä kuvia. Että se olisi jotenkin aitoa. Niin työn alla. Mutta sitten samalla se on vain sosiaalista mediaa. Miksi minä edes mietin näitä asioita näin paljon? En tiedä. Mutta peukuttakaa, jos haluatte, että teen aidompaa sisältöä. Tukka sekaisin. Joo. Tukasta puheen ollen mulla on muuten vähän uskompaus.
Se oli varmaan vaan ajan kysymys, milloin hiuksiinkin ilmaantuu villaa. Nyt sitä on siellä takkujen muodossa. Aivan ihana tämä uusi hiustyyli, tykkään kovasti. Tuntuu omalta. Joo, no niin. Hei, eli neuleita. Joo, niin minä olen ollut osittain hiljaiselossa siksi, että viime kesänä aloin tekemään, tai viime kesän lopulla päätin, että alkaisin tekemään toista kirjaa. Vähän niin kuin jatko-osaa tuolle Arctic Knittingille. Ja sitten teinkin sitä aika aktiivisesti, mutta sitten tuli vaan väsymys vastaan. Ja on niin monia tuttavia, jotka on uupunut ja joutunut lopettamaan täysin ja joutunut sairaslomalle sen takia, niin mä ajattelin, että me pistän pelin poikki ennen kuin ollaan siinä niin kuin todellisen väsymyksen tilassa. Niin minä olen nyt toistaiseksi laittanut sen kirjaprojektin vähän hyllylle. Ja sitä myöten niin mun neule-inspiraatio myös palasi. Mä huomasin, että mä vaan koko ajan ahdisti se, että mä en ehdi neulomaan niin paljon kuin mä haluaisin. Ja oli semmoinen pitäisi olo koko ajan. Ja se ei ole koskaan hirveän hyvä semmoisen asian kanssa, mistä pitäisi nauttia, niin mä sitten sovin kustantajan kanssa, että nyt pidetään vähän taukoa ja mun neule-into palasi saman tien. Et mulla oli ehkä vaan semmoinen tarve neuloa jotain ihan muuta, neuloa muidenkin ohjeita välillä, eikä aina kirjoittaa ylös sitä, mitä minä neulon. Ja se on ollut tosi vapauttavaa. Myöskin mulla on melkoinen lankakokeilma täällä kotona, mikä ei sopinut sen mun kirjan sisältöön varsinaisesti, niin se, että on tosi ihania lankujen ympäröimä ja sitten ei kummiskaan ole sillä hetkellä oikea aika neuloa niillä, niin sekin tuntuu vähän jotenkin tympeältä. Ja nyt kun on ollut pimeä talvi, niin haluaisin hirveästi neuloa väreillä. Ja se mun uudemman kirjan aihe on melko yksivärinen tai hyvin erilainen väriskaala kuin mistä mut tunnetaan. Niin sekin sitten, mä jotenkin tää kirjoneule on mun juttu, niin mä olen nyt sitten neulonut kaikenlaista pientä vaihteeksi, jopa sukkia. Mä en ikinä neulo sukkia, mutta nyt olen neulonut myös sukkia. Uusi tukka on tarkoittanut sitä, että mulla on myös ollut tarvetta ihan uudenlaisille tuotteille. Esimerkiksi hiuspannoille. En mä hirveästi niitä ennen käyttänyt. Nyt se on aika kätevä, varsinkin jos tukka on nutturalla. Niin mä löysin semmosen vanhan pätkän, ehkä 50 grammaa. Jotain merinoa, semmoista ei kierrettyä merinoa. Varmaan Malabrigon vuodelta. Tämä saattaa olla 10 vuotta vanha lanka. Neuloin tämmösen. Hauskasti miten se oli siis käsin värjätty semmonen 100 gramman vyyhti. Niin alussa se oli tommosta... Niin, nyt mä tiedän, miksi se meni noin. Eli alussa se oli tosi epätasaisesti. Sitten siellä taisi olla solmu keskellä, eli se langan neulomasuunta muuttui tai jotain. Eli silmukkomäärä on täysin sama tässä. Mutta sitten tuo ylempi osa, tämä on tämmöistä kirjavaa, mutta sitten ylemmässä osassa niin, tai alemmassa toisessa puoliskossa, niin se meni tällainen tasaisesti. Tästä tulee mieleen mulle trio-jäätelö. Tässä oli oikein semmoinen suklaajäätelö, mansikkajäätelö, vaniljajäätelö on värimaailma. Tää on tosi hyvä. Mulla on onneksi sama päämitta kuin mikä on mukava kaulurimitta. Niin tämmönen tuubi on aika monipuolinen, käytettävä. Ja ei kutise yhtään, tämä on niin pehmeä ja tosi semmonen kuohkea. Mä olin ihan unohtanut, miten ihania on kiertämättömät merinolangat. Tai semmoset merinohahtuvat. Toisen pannan, missä se on? Tää oli kans joku, siis tämä on todella vanha lanka. Tää oli meillä langakaupassa 18 vuotta, eihän se nyt 20 vuotta sitten. Siis 10 vuotta sitten ainakin, 12 vuotta sitten. Tämmönen hauska sininen, missä on paljon erilaisia mustia. Tää on vielä viimeistelemättä. Ihan kiva tästäkin tuli. Mulla ei ollut niin paljon tätä lankaa. Mä tykkään tehdä tommosia, missä on
niinku taittomahdollisuus tai niinku tommosia vähän pitkän mallisia, vähän niinku buffikin on se kaupasta ostettava buffi. Ne on monikäyttöisempiä mun mielestä noi taitettavat, mutta tässä oli niin vähän lankaa, niin tein sitten tämmösen. Ja nuo ihan aivan ei ole mistään ohjeesta päästä temmattu, vaan mitä niinku tommosia eri tekstuurisilmukoita. Sekin oli semmonen, kun on neulonut paljon kirjaneuleita menneinä vuosina, niin jotenkin vähän unohtanut, miten ihania on tommoset käsinvärjätyt langat. Et mie, vaikka niitä edelleenkin on ostanut aika paljon, niin en ole sillä neulonut niillä. niin muistui mieleen sekin taas. Mulla on muuten päällä, tää on Rauma Garnin Vampsia, tämmönen drop shoulder mallinen neule. Aika ihana lämmin talvineule. Musta tuntuu, että aika monet norjalaisista neuleista nykyään neulotaan näistä Rauma Garnin. Tän mä löysin Tromsasta lankakaupasta viime kesänä. Ja tämä vihreä on juuri oikea vihreä. Tää on tämmönen kirkas, keväinen. Se on semmonen koivunlehden vihreä värinen. Tosi makea. Mulla oli alun perin tästä tulossa semmonen joku semmonen raitakuvio nostetulla silmukalla. Päädyin kumminkin purkamaan sen, kun siitä tuli tosi iso ja muutenkin ajattelin, että voisi olla ihan kiva yksivärisenäkin tämä. En ole ennen tehnyt tämmöisiä drop shoulder tyyppisiä, mutta tää on aika kiva. Se istuvuus on hyvä, varsinkin nyt kun tämä on neulottu ylhäältä alaspäin. Ja vartalot ja hihat neulotaan saumattomina. Tälle me on tehnyt ohjeen, mutta sen julkaisuun nyt menee sitten vielä tovi. Väreistä puheen ollen, nyt kun työskentelee kuvisopettajana, mä olen jotenkin löytänyt ton piirtämisen ja maalaamisen riemun vähän uudelleen kanssa. Ja se on aika hyvä vastapaino neulomiselle, joka on niin hidasta. Voi olla, että mä puhuin tästä aiemminkin jossain videolla, mutta se on niin, no varsinkin nyt öljypastellit on ollut semmoinen suosikki viime viikkoina, niin niillä saa tehtyä niin nopeasti ja silti se ei vaadi, maalaaminen vaatii aina jonkun verran semmoista valmistelua ja välineiden huoltoa ja pesua ja pitää aina peittää se paikka, missä maalaa, kun mulla ei ole tällä hetkellä omaa ateljeita tai studiota tai työhuonetta. Mutta sitten kaikki öljypastellit, värikyniä en ole oppinut käyttämään, mutta öljypastelli on vähän semmoinen maalausmainen väline. Niillä on hirveän kiva piirtää. Nytkin jos vien pojan harrastukseen, niin olen melkein mieluummin istunut jossain kahvilassa vaan piirtämässä. Sen sijaan, että olisi neulonut. Se on hyvä vastapaino. Ja sitten kun piirtää ja maalaa, tai piirtää liiduilla, maalaa liiduilla, niin sitäkin kautta löytää vähän uusia väriyhdistelmiä, mitä sitten ehkä voi hyödyntää. Mutta niin. Mä olen muuten huomannut, että toi Arctic Knitting neulekirja, niin ihana kuin se onkin, niin mä en ole hirveästi itse käyttänyt niitä neuleita sieltä. Mulla on se kokoelma edelleen itsellä. Joitain neuleita lukuun ottama. Semmoinen paita, mitä me on käyttänyt eniten, on Kaamos. Pitäisikö mun hakea se kirja? Minä olen itse oikeastaan eniten käyttänyt Kaamos-neuletta. Ja tästä tuli kyllä, mä sanoisin, että tämä kirja on selkeästi, ne jotka tämän on hankkinut, ne rakastaa tätä kirjaa hirveän paljon. Mutta eihän sitä voi olla huomaamatta, että näitä neuleita ei hirveästi ainakaan jaeta sosiaalisessa mediassa. Eli mä luulen, että niin mä sanoin aiemmin tosta, että mä en ole ehkä se kaupallisin tekijä. Ja tää eka kirja, minkä tein, niin sen idea tai sen lähtökohdat oli nimenomaan se, että mulla oli jo joitain semmoisia neulomiseen liittyviä asioita, mitä minä vaan halusin ilmaista, jotka liittyi siihen neuleen tekemiseen ja neulomiseen. Enkä ehkä sit niin miettinyt
vaikka lopputulokset on kivoja ja neuleet on kivoja, niin ne ei ole ihan niitä arjen tavallisimpia neuleita ehkä. Niin no missä se on? Kaamus. Niin se on semmonen asia, mitä on nyt itse yrittänyt ehkä enemmän neuloa semmoista, mitä myös tulisi käytettyä joka ikinen päivä. Koska onhan tässä aina se ekologisuus läsnä. Että haluaa tehdä myös semmoista, mitä tulee käytettyä. Tuo oli se kaamus. Sitä minä olen käyttänyt ihan super paljon. Se on ollut tämän talven hiihtoneule. Se oli Letlopista. Joo. Mut sitten esimerkiksi, no autiotupaakin mä oon käyttänyt paljon. Se on ollut niin kätevä, kun siinä on se sivuhalkio tossa. Mut sit, no meidän poika, voi että, Otso. Siis nää ihan lasten neuleet, mitä olisi niin näpsäkkä neuloa, kun se on vielä niin pieni, se on pieni 6-vuotias, niin hän ei enää suostu laittamaan villapaitaa päälleen, sanoi, että se kutiaa. Mä muistan silloin, kun se oli pieni, ehkä 2 ja 3. Se pystyi käyttämään Islannin villaa ihan iholla, eikä se mitään huomannut. Nyt sitten iän myötä on tullut joku semmoinen ehkä tietoisuus omasta kehosta tai on sillä jonkun verran jotain ehkä aistii yliherkkyyttäkin havaittavissa. Se ei tykkää vedestä. Ja veden tunnusta iholla, että liittyykö se sitten siihen, en minä tiedä, mutta hän nyt ei sitten enää suostu pukeutumaan lasten neuleisiin. Mutta vaikka toi nokko, siis tää nokko on puhtaasti semmonen, että sitä on vaan niin makea neuloa. Ai että sitä oli makoisa neuloa, mutta ei hirveän usein tule käytettyä. Ja itse asiassa tästä väriversiosta mulla ei ole omaa kappaletta, että sen minä annoin pois. Joo, no anyways. Niin mitä mä olin sanomassa? Joo, niin mä olin sanomassa sitä, että on neulonut myös nyt muiden ohjeita, mun omia suosikkisuunnittelijoita. Muutamia niistä on tuo Andrea Renee, varmasti tosi monen muunkin, vaikea olla pitämättä. Siellä on niin ihania ne kuviot, niin mä oon nyt neulonut tämmöstä, mikä tämän nimi on, Illuminate. Tää on semmonen Malabrigo riioslanka, minkä ostin Tukholmasta tasan vuosi sitten hiihtolomalla. Mä ostin silloin läjän tommosia erilaisia harmaita ja sitten en ollenkaan tiennyt, että miten ne vois yhdistää yhteen neuleeseen, mutta tää Illuminate on semmonen, että siinä on 2-värinen kaarokekuvio, tämmönen geometrinen. Ja sitten siinä on vielä, se on raidallinen. Mä tässä mietin, että mitenköhän mulla ei ole kumpaakin väriä, ei ole ihan yhtä paljon, mutta enköhän mä saa nää jotenkin menemään tasan. Se vaatii vähän laskeskelua, että riittää hioa. Niin jos ei muuta, niin tästä tulee sitten 3/4 hihat. Joo, tätä oli tosi mahtavaa neuloa. Mä aivan siis ahmin tätä kuviota. Se oli semmonen, että se oli jotenkin helppo painaa mieleen, helppo muistaa. Esimerkiksi tämä yläosan kuvio tässä, tämä ensimmäinen segmentti. Tai oikeastaan kummatkin segmentit on niinku itsensä peilikuvia, sillä ei horisontaali pystysuunnassa. Eli sitten kun on neulonut tämän ekan puoliskon tosta noin, voiko mä näytän nätisti keskisormella, niin kun on neulonut tosta sen ekan puoliskon, niin sit se toistaa itseään peilikuvana. Ei peilikuvana, vaan siis toiseen suuntaan. Miten mä selitän sen? No anyway, se on niinku sama symmetrinen. Joo, perjantai. Se on symmetrinen, niin se oli jotenkin helppo muistaa. Ja sitten tämäkin kuvio, se näyttää aika monimutkaiselta, mutta se loppujen lopuksi oli aika easy neuloa. Ja helppo jotenkin painaa mieleen miten se menee.
Ja. Niin, sitten toinen, mistä mä tykkään ihan sika paljon, on tämä Boylan Knitworks. Hän on kansjenkki Alaskasta. Caitlin Hunterin tämmöisen pipon tein. Tästä tuli ihan valtava. Mulla oli kyllä vähän liian iso toi tiheys tässä, eli mie koitan varmaan kutistaa tämän, jos on jotain hyviä ideoita, miten pipon voi kutistuttaa. Niin jes, tai sitten annan tämän vaan olla tämmönen megapipo ja neulon toisen pienemmällä tiheydellä sitten. Katsotaan. Mutta tää oli kanssa aika kiva. Tää kuvio ei ollut niin helppo neulaa, eli siinä piti mun mielestä melkein joka rivillä katsoa, että hetkonen mitä nyt tapahtuu. Se on jännä, miten aivot taipuu joihinkin kuvioihin sillä, että siinä löytyy joku semmoinen logiikka ja sitten se on helpompi muistaa kierroksella se toisto, kun sitten taas jotkut on vaikeampia. Ken tietää, mistä se johtuu. No ehkä just se kuvioiden loogisuus, miten aivojen on helppo ne painaa sinne lyhytaikaismuistiin, mutta tämähän oli lopputulos tosi ihana. Tykkään. Mä jouduin vähän pätkäsemään tuolta yläosasta kuviota pois. Siellä on yksi lehti puuttuu niinku tosta. Tossa piti olla yksi lehti väliin lisää, mutta mä jätin ne pois. No, värivalinnasta on tyytyväinen. Harvemmin ne on mitään tällainen neutraalia, niin tää on semmonen beige ja sitten tumman vihreä, harmaan vihreä, tosi kaunis. Alun perin ostettu langat pojan neuleeseen, mutta eipäs kelpaa enää käsin tehdyt neuleet, niin tehdään niistä sitten muuta. Päärgynttiä taisi olla tämä Sannesgarnin. Mun piti vielä sanoa tästä kuviosta jotain. Niin, tämähän on siis vähän niin kuin samantyyppinen kuin... Tulee mieleen noi Arabian vanhat kukkakuviot, käsinmaalatut semmoset. Ei nyt flora, mutta mikä se on. Niitä tai sinivalkoisia ja siniruskeita sarjoja. Mun äiti on keräillyt niitä. Mulla on myös joitain niitä. Se tuli vähän mieleen. Näin muuten hauskaan tommosen kelaan. Mie taisinkin jakaa sen mun instassa semmosen, että siinä oli joku amerikkalainen täti, joka kehotti meitä neulojia olemaan häpeämättä meidän lankavarastoa ja sen sijaan kehotti kutsumaan sitä kokoelmaksi. Ja mä en voisi olla enempää samaa mieltä. Mä en ole ikinä hävennyt mun lankaostoksia. Musta on aina tosi että on niin rakas harrastus ja niin terapeuttinen ja siitä saa iloa niin monella tasolla, että en ole ikinä osannut hävetä. Iso kiitos kuuluu myös siitä mun äitille, joka ei ikinä ole kasvattanut meitä semmoiseen, tai minua tyttöä semmoiseen häpeämisen kulttuuriin, vaan on aina opettanut olemaan ylpeä itsestään ja omista taidoistaan. Ja siten tämä ylpeyskään lankemuksen edellä. No ei. Semmoista tervettä itseylpeyttä pitää olla. Niin on sitten ulottunut myös näihin mun lankoihin jotenkin, että mun on niissä vähän rahaa, mutta jotkut kerää jotain muuta ja minä kerään lankoja. Ja se on ollut jotenkin kans nyt tässä viimeisen viikon aikana hauska perata sitä omaa lankakokoelmaa ja katsoa mitä kaikkea sieltä voisi neuloa. Mulla on nimenomaan paljon semmosia 1, 2, 3 vyyhdin settejä. Usein sillä, että me on ostanut vaikka yhtä lankasorttia muutaman vyyhdin eri väreissä ehkä. Niin sitten niistä on kiva sommitella justiinsa tämmösiä pieniä projekteja. Tulee nopeasti valmiiksi. Tiedän, moni muukin neuloja on oivaltanut tämän, mutta mulle tämä on tämmönen uusi oivallus. Jotenkin nyt monen villapaitaprojektin jälkeen niin havahtuu siihen, että näillä pienemmilläkin lankamäärillä saa oikeasti tosi paljon aikaiseksi. Joo. No mitäs muuta? Hei, sukkia, ne villasukat. Tosi harvoin tulee neulottua Novitan langoista, mutta nyt olen neulonut
7 veljeksestä vihdoinkin kääriä vihreää. Nää tulee yhdelle pirtsakaalle 70-vuotiaalle miehelle, joka mä vuosia sitten annoin hänelle unisukat lahjaksi. Siis todella kauan sitten, varmaan 15 vuotta sitten. Ja sitten me ei nähty pitkään aikaan. Ja sitten kun me nähtiin uudestaan viime kesänä, niin hän kertoi, että hän nukkuu edelleen nämä mun villasukat jalassa joka ikinen yö. Mä olin unohtanut, että mä olin edes antanut ne sille. Ja se oli mulle tosi jotenkin ihana hetki tajuta, että niin, että siis hän todella otti ne käyttöön. Joskus ehkä antanut vähän läpällä ne, niin minä päätin, että nyt voisi vaikka neuloa toisenkin parin hänelle. Ehkä nyt unisukkana ei se pehmein materiaali tämä, mutta se on sen verran semmonen paatunut eränkävijä tämä okkeli, että luulen, että tulee kyllä tykkäämään. Sitten mä en ole ennen neulonut noita resoreja hirveän paksuina, mutta nyt jotenkin ajattelin, että jos neuloo tommosen pidemmän joustinneuleen tuohon ylös, niin se näyttää kyllä kivalta, kun sen taittaa noin. Joo. Neuloin kanssa yhdet toiset sukat sitten vähän siinä samaan syssyyn samalla kaaviolla. Mä itse asiassa neulon näitä villasukkia ihan sillä Novitan omalla ohjeella, mikä on 7 veljeksen siinä vyötteessä. Sitten saatan laittaa jotain omaa kuviota sinne. Ja mun silmukkaluku ei ikinä täsmää sen ohjeen kanssa. Varsinkin kiilakavennusten jälkeen, mutta se ei haittaa. Ne on sitten aina lisään yhden tai poistan yhden tarpeen mukaan. Tässä on tämmöiset. Tää taitaa olla. Tässä tuli niinku tää varsi niin kuin mä halusin. Ja sitten tossa meni väärin toi kärjen kuvio. Ja sitten tässä sukassa taas varsi meni väärin. Eli noi törröttää samaan suuntaan nuo vinoviivat. Mut sitten taas kärki meni oikein. No, ei siinä. Nää tulee kans toiselle ihmiselle, niin mä en usko, että välttämättä hän edes huomaa. Niin. Mä oon tyytyväinen näihin. Oli kiva aloittaa taas sukkien neulominen. No, sehän taitaa muuten olla se Pörkkeneesin neuleleiri just tällä hetkellä menossa. Oi, olisi ihana olla siellä. No on kyllä nuo neuleretriitit. Tea pyysi, että me puhuisin neulomisen terapeuttisuudesta. Se terapeuttisuus, se on kyllä niin monitahoinen juttu. Se on just se, että se ei ole vaan se, että se on terapia itselleen, semmoista mitä voi tehdä itsekseen, vaan sitten se yhteisöllisyys. Minä onkin aika innoissani nyt, kun vihdoinkin sain aikaiseksi järjestää oman neuleretriitin. Sehän tulee huhtikuussa ja sen paikat myytiin loppuun alta aikayksikön. Se on Pyhällä. Otas nyt, siihen on enää vähän päälle puolitoista kuukautta tai jotain jäljellä. Oi, minä otan sitä innolla. Minä haluaisin järjestää uuden retriitin mahdollisimman pian. Kesäkuussa olin kaavailu. En itse ole silloin Suomessa, mutta ehkä sitten loppukesälle. Olisiko elokuulle jotakin semmoista. Löysin hyvän yhteistyökumppanin tuolta Karulodgen emäntä. Se on siinä Pyhäluoston lähellä ja semmoinen iso mökki, minne mahtuu 15 henkeä. Ja sitten siihen kuuluu muonitukset ja muut, niin testataan nyt ensin huhtikuun siinä loppupuolella, että millaista on. Nyt on hyvä porukka tulossa ja uskon, että siitä tulee oikein kiva. Ootan aivan hurjasti sitä ja ehkä päästään nauttimaan silloin vielä keväthangista. Niin. Mut sit mulla on kans muistunut mieleen jotenkin, että on muitakin harrastuksia kuin neulominen ja justiinsa mun käly kysyi mua perhokalastuskurssille. No sekin on käytännössä retriitti, mutta sitä ei sanottu. Ne ei myyty nimellä retriitti, mutta mulle se on varmaan retriitti. Mennään perhokalastamaan Kuusamoon. Se oli joku semmonen mimmit kalastaa, Oulangan taika ehkä.
vaikuttaa tosi kivalta. En usko, että minusta tulee perhokalastaja, eihän sitä ikinä tiedä. Mutta aina itse hankittu ruoka kiinnostaa aina. Miehän hommasin sen metsästyskortin silloin viime syksynä ja koekin meni läpi ja niin. Liityin seuraankin. Ainakin me käsittääkseni on päässyt mukaan. Me kuulin vähän kautta rantain nuo eräveikot tai tuommoiset eräporukat ei ole ehkä maailman hanakoimpia tiedottamaan asioista, mutta me kuulin, että olisin mahdollisesti päässyt seuraan mukaan, niin katsotaan jospa nyt sitten jonkun ajan koejäsenyyden jälkeen pääsisi ihan hirvijahtiin. Jotenkin jos mä ajattelen, että tai jos mun olisi pitänyt 18-vuotiaana arvata, missä elämäntilanteessa olen ja miltä mun elämä näyttää nyt 41-vuotiaana, niin olisinkohan mä osannut arvata tämän? En kyllä varmaan olisi. Mä en ole ikinä suunnitellut mitään. Aina vaan jotenkin mennyt sattuman mukana. On ollut semmoinen fiilis, että tuolla voisi olla kiva tai tuonne voisi muuttaa. Tietenkin tää Rovaniemelle tulo ja päätös pysyä täällä ja perustaa perhe täällä, niin on tosi paljon määrittänyt sitä, millaista elämä ehkä on, mutta semmoiset uudet mielenkiinnon kohteet, mitkä herää aina muutaman vuoden välein, niin ne on kyllä aina yllättänyt. Ja sitten on tosi onnekas, että asuu semmoisessa paikassa, missä voi kokeilla uusia asioita. Ja että elämässä on semmoisia ihmisiä, jotka haluaa tehdä niitä sun kanssa, niin on kyllä. Miten tästä tuli nyt tämmönen vähän retrospektiivinen? Ehkä se on kuin hiihtoloma alkaa. Mä oon nyt ollut opettajana. Mitä mä oon ollut? Tää on toinen vuosi ja kyllä on ollut melkoista myllytystä. Ihan kansallisessa uutisoinnissa asti on ollut noista meidän kouluväkivallasta kirjoitettiin. Ja siitä puhuttiin alussa kiusaamisesta. Että se olisi ollut kiusaamista varmaan, jos olette lukenut siitä. Tiedätte, se oli siis tappelu käyty meidän koulun takapihalla ja koulun jälkeen. Ja kovastihan se tietenkin puhuttiin ja siitä oli sosiaalisessa mediassakin paljon ja erittäin valitettava tapaus. Hirveä, että lapset tappelee keskenäänsä, mutta toisaalta on käsittänyt, mitä on puhunut oman ikäisten miesten kanssa, niin kyllä ei se niin kuin mikään uusi ilmiö, että paljon ennenkin on tapeltu, eikä vaan tietyillä seuduilla, vaan aika monilla paikkakunnilla on ollut semmoista. Ehkä se kuuluu jotenkin teini-ikään, että on pakko selvittää asioita sitten käsirysyllä. Ehkä vaikeinta siinä, niin kun, no se ei koskettanut minua henkilökohtaisesti niin paljon tai sillä ammattiminä, kun en itse asiassa ole ihan varma edes tunnenko oppilaita, ainakaan en taida opettaa heitä. Mutta se, että vanhemmilla tuntuu olevan semmoinen tietty odotus, että opettajilla olisi vielä semmoista auktoriteettia. Ja toivotaan semmoista vanhan kansan opettajaa, joka vähän mulkaisee tietyllä tavalla ja sitten teinit kuin taianiskusta asettuu ruotuun, mutta ajat on muuttunut sillä lailla. Ja samat vanhemmat monesti toivoo, että oltaisiin kiltimpiä lapsille ja sitten se auktoriteetti on semmoinen asia, että kun sitä ei voi vaan laittaa pois ja päälle ja pois ja päälle, että se pitäisi aina olla. Ja sitten semmoinen, se on tosi vaikea juttu. Mutta mitä opettajat voi tehdä, jos nuoriso tappelee kouluajan jälkeen ja sattuu tekemään sen koulun pihalla, niin se on tietenkin yksi kysymys. Mutta koulumaailma on kyllä, meillä on hirveän kiva työyhteisö, viihdyin siellä. Mutta se on kyllä niin kuin ollut suuri järkytys, miten ahdistuneita nykynuoret on, että on tosi paljon ahdistusta. Ja niin, en tiedä, oliko ennenkin. Mä oon ajatellut, että mä oon aika semmoinen tyypillinen
kuvistyttö on ollut varmaan melko herkkä. Muuttunut paljon vähemmän herkäksi aikuisena. Mutta miten minä selvisin yläasteelta? Tuntuu, että monella jo yläasteelta selviminen on tosi vaikeaa tänä päivänä. Tää on kaikenlaista. No onhan nämä kyllä ahdistavia aikojakin, ei siitä pääse yli eikä ympäri. Sotien aika ei ole ohi. Mutta hei, Suomi sai tänään uuden presidentin. Se on aika jännittävää. Tästä on tulossa melkoinen räntti nyt. En ihan asiaa laidasta laitaan. Ehkä jos mä otan tästä neuleen käsiin, niin mullakin vähän mieli rauhoittuisi. Mulla on työn alla tämmönen, mä oon haaveillut semmosesta pienestä kolmiohuivista. Löysin tämmösen myöskin Reareneen neuleohjeen, otapa tuosta lähtee noin. Niin semmoselle kolmiohuiville, mikä on vähän niinku semmonen, niinku, mitä on ne kangashuivit, bandana, semmonen tulee niinku pienesti kolmiona tänne eteen. Mutta sitten se on kumminkin kiinni. Eli niinku buffikauluri, joka on kolmiomuotoinen tästä edestä. Yritin miettiä, että kyllä minä varmaan tämmöisen osaan itse jotenkin pähkäillä, miten se menee, mutta sitten iski laiskuus ja ostin tälle ihan ohjeen. Ja ihan hyvä, että ostin. En olisi kyllä keksinyt neuloa tätä näin päin. Tää neulotaan ihan hauskasti. Se aloitetaan niin kuin takareunastaan ja sitten se neulotaan vinoon. Eli sillä lailla, että ensin kummassakin laidassa lisääntyy silmukat. No se on aika tyypillinen kolmiohuivilla, että aloitetaan keskeltä ja sitten lisääntyy kumpaankin suuntaan, mutta siis täällä on 5 silmukan aloitus ja sitten neulotaan noin, mutta se, että tästä tulee siis takasauma. Eli sitten kun on neulonut tämän tuubin, niin se yhdistyy. Täältä yhdistyy näin ympäri ja sitten tähän ommellaan kiinni. Ja sitten se jotenkin origaamisti muotoutuu tähän semmonen etukolmio. Tää lanka on, muistaakseni tän nimi oli Kaski. Tuon Louhittareen luola, aivan ihana tämmönen merino. Mut vitsi tää jakaantuu. Todella vaikea neuloa pimeässä. Mun pitää koko ajan katsoa, että ei silmukat jakaannu. Varsinkin noissa reunoissa, missä on noita lisäyksiä. Ja välillä myös nurjan silmukan lisäyksiä. Niin tuntuu, että on sitten jonkun verran viimeisteltävää tässä. Mutta tää on kiva. Tässä on niin kuin vähän tommoista, ei ole aina oikein neuletta, mutta tässä on aina 2 nurjaa kierrosta ja 2 oikeaa kierrosta. Tai vuoron perään niin kuin vaihtelee. Niin tästä tulee tällainen pikkasen muhkurainen, mutta ei hirveän. Neuloin tuolla välillä vähän väärinkin. Mulla oli välillä 3 kierroksen nurjia ja 3 kierroksen oikeita, mutta en jaksa purkaa. Toinen semmonen easy breezy hauska neulo, mitä neuloin tuossa vuodenvaihteen jälkeen, oli tää Noron pipo. Mulla ei muuten mitään käsitystä, milloin on viimeksi tehnyt videon ja mistä aiheesta. Mulla on semmoinen olo, että mä olisin esitellyt tämän pipon. En tiedä. No, tässä se on uudestaan. Tää on Leeni Hoimelan noita tuubipipoja. Neulotaan ensin tosi pitkään suoraan ja sitten kavennetaan tuolla ylhäällä. Tästä tuli vähän tämmönen hassu. Tän on hassu ja hassu. Oikeastaan niinku just oikein, että se on, tossa on tommonen keskikohta. No niin, on kyllä tänään, että emme yritä selittää turhaan. Niinku, että punaiset oli alhaalla ja ylhäällä. Ja tällain en tykkää miltä se näyttää, minusta se näyttää hassulta. Mutta sitten kun sen taittaa näin. Sitten kun se taittaa näin, niin se on kivemman näköinen. Ja sitten tossa sattuu just tommonen kaunis vihreä, niinkö ihon viereen, niin se on aika kivan näköinen. Varsinkin sitten kun on vähän ruskettuneempi, eikä ole semmonen kalman kalpea niin kuin tällä hetkellä.
Joo. Siinä oli eli Noro Silk Gardenia, mitä se on sitä silkkivillaa ja mohairia. Joo. Semmosta. On muuten lähdössä tuonne Espooseen nyt hiihtolomaksi. Aivan ihanaa. Pääsee vähän lankakauppaan. Ihan vaan vaikka moikkaamaan. Tosin niin, en mä tiedä. Olenko ostolakossa vai en, sanokaa te. Saanko minä ostaa lisää lankaa? En häpeä lankakokoelmaa, niin, mutta pikkasen on kyllä nyt pitänyt vähän sillä lailla tuputella, että en ostaisi ihan kaikkea mitä näkee. Mitähän täällä nyt tapahtuu? Joo, no niin. Tämä ei ole niin kiva ohje. Siis yksi asia, mitä arvostan eri ohjeissa, on semmoinen flow. Että jos se ohje on jotenkin sillä lailla kirjoitettu, että siihen pääsee semmoiseen flowun, että siinä on joku kuvio, joku toisto, oli se sitten lisäys tai niin kuin vaikka tässä antaa oikeiden ja nurjen niin kuin raidoitus, niin mä arvostan sitä, jos se on semmoinen, että se niin kuin vaan menee, eikä sitä tarvitse ajatella. Voi samalla katsoa vaikka telkkaria tai jutella. Mutta sitten jos on semmoinen, että se koko ajan vähän töksähtää ja aloittaa jo kierroksen ja sitten pitää katsoa, että ei kun mitään mun piti tehdä. Se on niinku ärsyttävää. Ja tää on nyt vähän semmonen. Mutta minä teen tämän käyttötarkoitus edellä, eli haluan tämän valmiin neuleen. Minä tarvitsen nyt tällaisen pikku kolmihuivin. Niin. Olen halukas kärsimään tämän töksähtelevyyden. Niin, mä luulen, että tämä jakso alkaa olla jo jonkun mittainen. Mulla ei mitään kerroa ajankulusta, mutta kiitos, jos jaksoitte katsoa tänne asti. Tää oli tämmönen ränttikerroin, mitä kaikkea on mielessä ollut ja pyörinyt ja myös ei-neuleisiin liittyvä. Nyt arvonta. Arvon 1 kappaletta Arctic Knitting -kirjaa. Arvontaan voi osallistua kommentoimalla suosikkiväriyhdistelmä tähän videoon ja sitten klikkaamalla tilaa. Niin miepä arvon tästä suomenkielisen version tästä Arctic Knitting -kirjasta. Kiitos aivan hurjasti, että olet olemassa. Kiitos kun katsoit minun videon. Ja toivottavasti me nähdään jossain lankakaupassa tai parkkipaikalla tai S-Marketin heavy-osastolla. Eihän sitä koskaan tiedä. Mä toivotan pohjoissuomalaisille ihanaa hiihtolomaviikkoa ja pian on keväthanget. Ja pääsiäinen. Pääsiäinen on mun suosikki vuoden aika. Ei se ole vuoden aika, minun suosikki pyhä. Tykkään enemmän pääsiäisestä kuin joulusta, koska on enemmän valoa. Jep. Just tulin kierroksen loppuun näin näppärästi. Moikka, nähdään!